Hei vaan kaikille. Mun nimi on Sivi Harkoma ja mä työskentelen kansallisen koulutuksen arviointikeskuksella arviointiasiantuntijana. Ja mun työtehtäviin kuuluu VALSSI laadun arviointijärjestelmän sisällöllinen kehittäminen ja tässä koulutustallenteessa kerron teille arviointityökaluista, jotka voitte ottaa sitten VALSSin kautta käyttöönne. Aluksi muutama sana arviointityökalujen kehittämisestä, eli nämä arviointityökalut perustuu vuonna 2018 julkaistuihin laatuindikaattoreihin, jotka kuvaa laadukasta ja tavoiteltavaa varhaiskasvatusta ja antaa suuntaviivoja kansallisesti yhtenäiselle arvioinnille. Eli tämä indikaattorityö alkoi Karvissa jo ennen vuotta 2018 ja tämän työn perusteella tai pohjalta julkaistiin laadun perusteet ja suositukset asiakirja. Ja tämä asiakirja sisältää laatuindikaattoreita, rakenteiden ja prosessien arviointiin ja nämä työkalut on ikään kuin sitten luotu näiden indikaattorien pohjalta. Eli indikaattoreista on laadittu arviointikriteerit, mitkä on käytännössä niitä arviointilomakkeissa olevia väittämiä, ja myöskin siellä on laadittu näitä pohdintakysymyksiä, jotka voi tukea esimerkiksi pienryhmissä käytäviä keskusteluja tietystä teemasta, esimerkiksi vaikka leikistä tai vuorovaikutuksesta. Ja arviointityökalujen tuottamiseen on osallistunut yli 30 varhaiskasvatuksen tutkijaa suomalaisista yliopistoista, joissa varhaiskasvatusta tutkitaan ja opetetaan. Eli hyvin laajasti meillä on ollut tutkijoita mukana tässä arviointityökalujen kehittämistyössä. Lisäksi meillä on ollut mukana asiantuntijatahoja, kuten Vanhempainliitto, opetus- ja kulttuuriministeriön alaiset työryhmät sekä saamelaiskäräjät. Ja lisäksi myös muita organisaatioita, tärkeänä tietysti Opetushallitus, heidän kanssaan ollaan tehty yhteistyötä, aluehallintovirasto myöskin ja kansallinen audiovisuaalinen instituutti on osallistunut esimerkiksi tähän monilukutaidon ja mediakasvatuksen arviointiin suunnattuun työkaluun, sen laatimiseen. Ja lisäksi meillä on kehittämistyöhön osallistunut varhaiskasvatuksen henkilöstö ja päiväkotien johtajat. Ja tätä yhteistyötä tietysti tehdään jatkuvasti, mutta etenkin 2020-2021 toteutetussa pilotissa, jossa pilotoitiin yhteensä 6 laadun prosessitekijöiden työkalua ja niihin kohdistuvaa tai oikeastaan niiden työkalujen hyödyntämiseen suunniteltua arviointiprosessia. Ja kerättiin tässä pilotissa laajasti sitten palautetta näistä arviointityökaluista, mitä on hyödynnetty työkalujen jatkokehittämisessä, kun on pyritty tekemään niistä mahdollisimman selkeitä ja sinne ihan käytäntöön soveltuvia työkaluja. Joten tämä palaute on ollut hyvin tärkeä osa työkalujen kehittämistä. Ja ollaan toki kehittämistyössä huolehdittu siitä, että arviointityökalujen kehittämisessä yhdistyy varhaiskasvatuksen lainsäädäntö ja VASUn perusteet ja tuore tutkimustieto varhaiskasvatuksesta. Eli voisi ajatella sillä tavalla, että nämä meidän työkalut konkretisoi varhaiskasvatussuunnitelman perusteita ja tuo niitä lähemmäs sitä varhaiskasvatuksen käytännön työtä. Ja toki tuore tutkimustieto myöskin tärkeänä siellä taustalla ja etenkin nämä meidän tutkijat ja asiantuntijat on huolehtinut siitä, että nämä työkalut pohjautuu tosiaan tuoreeseen tutkimustietoon eri teemoista. No, tässä kuvataan työkaluja, mitä ollaan nyt tähän mennessä kehitetty. Eli niin kuin huomaatte, että täällä on työkaluja rakenteiden laatuun ja myöskin sinne lapsen kohtaamaan laatuun, eli laadun prosessitekijöihin. Kehittämistyö on edennyt sillä tavalla, että ollaan aloitettu laadun prosessitekijöiden kehittämisestä ja siitä sitten pikkuhiljaa edetty rakenteiden laatuun ja tästä sitten pikkuhiljaa eteenpäin huoltajien arviointilomakkeisiin, eli niitäkin tulee sisältymään VALSSiin, kuin myöskin sitten perhepäivähoitajille laaditaan omat lomakkeet näiden laadun prosessitekijöiden lomakkeiden pohjalta. Eli nämä lomakkeet tai työkalut, mitä tässä näette laadun prosessitekijöistä, niin sisältyy sinne päiväkodin henkilöstön toiminnan arviointiin. Mutta aloitetaan rakenteiden laadusta, eli meillä on työkaluja
johtamiseen, jaettu pedagoginen johtajuus on siellä mukana, kuin myöskin henkilöstö- ja taloudelliset resurssit, eli tähän kuuluu muun muassa henkilöstön täydennyskoulutus ja osaamisen kehittämisen työkalu. Tärkeä työkalu toki tämäkin. Ja varhaiskasvatuksen palvelurakenteeseen on tulossa runsaasti työkaluja, eli siellä on palveluiden inklusiivisuus ja varhaiskasvatuksen tuen rakenteet, paikallisen varhaiskasvatussuunnitelman laadinta, ylläpito, arviointi ja päivittäminen, ja huoltajille suunnattu varhaiskasvatusta koskeva ohjaus ja neuvonta, yksityisten varhaiskasvatuspalvelujen ohjaus, neuvonta ja valvonta. Eli tämän työkalun tarkoitus on nyt erityisesti tukea sitä yhteistyötä kuntien ja yksityisten palveluntuottajien välillä. Ja tärkeänä tietysti varhaiskasvatuksen aloitusta tukevat rakenteet, ja siellä on erikseen sitten järjestäjän laadun hallintaan tuleva työkalu, todella tärkeä työkalu tämäkin, koska tämä työkalu itse asiassa luo perustaa sille kaikille arvioinnille, mitä järjestäjätasolla tehdään. Eli varhaiskasvatuksen arvioinnin ja kehittämisen rakenteet työkalu on kyseessä. Lisäksi tulee työkaluja lapsiryhmän muodostamiseen henkilöstön työaikasuunnitteluun liittyen. Eli tuohonkin on mahdollisesti vielä tulossa sitten työkaluja. Sitten meillä on laadun prosessitekijöiden työkaluja. Siellä ensimmäisenä vuorovaikutus. Siellä on vuorovaikutuksen sensitiivisyys ja ilmaisun tavat, vastavuoroinen ja kielellinen vuorovaikutus, vertaisvuorovaikutus, yhteisöllisyys ja ryhmän ilmapiiri ja henkilöstön keskinäinen vuorovaikutus ja monialainen yhteistyö. Eli niin kuin huomaatte, että nuo työkalut menee sitten joko henkilöstön ja lasten väliseen vuorovaikutukseen, ja sitten tässä on myöskin niin kuin tämmöinen enempi ryhmän vuorovaikutukseen kohdistava työkalu, tämä vertaisvuorovaikutuksen työkalu, ja sitten myöskin tietysti henkilöstön keskinäinen vuorovaikutus, eli tuossa mennään enemmänkin siihen, mitä henkilöstön välillä tapahtuu. Sitten meillä on VASUn toteuttamiseen työkaluja, siellä on pedagogisen prosessin suunnittelu, dokumentointi, arviointi ja kehittäminen, leikin työkalu, liikuntakasvatus, ilmaisun monet muodot, teknologiakasvatus, matemaattinen ajattelu, ympäristö- ja kestävyyskasvatus ja lisäksi tämä mediakasvatuksen monilukutaidon ja digitaalisen osaamisen työkalu. Tässä esimerkiksi vaikka liikuntakasvatuksen työkalu on sellainen, mihin on suunniteltu henkilöstölomake ja huoltajalomake, mutta niin kuin tuossa aluksi kerroin, niin nämä huoltajalomakkeet tosiaan kehitetään vasta sitten myöhemmässä vaiheessa. Sitten meillä on oppimisympäristöön työkalu, fyysinen oppimisympäristö, ja lisäksi oppimisen kehityksen ja hyvinvoinnin tuesta on, tai tukea varten on tulossa perustoiminnot, ruokakasvatus ja tuki varhaiskasvatuksessa. Ja sitten meillä on kasvatusyhteistyö, henkilöstö- ja huoltajien välinen vuorovaikutus tässä arvioitavana. Sitten on lapsen kokemukseen liittyvä työkalu, lapsen emotionaalisen hyvinvoinnin ja osallisuuden vahvistaminen, ja omana työkalunaan tämä saamelaisen varhaiskasvatuksen arviointityökalu, jota on kehitetty yhteistyössä saamelaiskäräjien kanssa. No, tässä on nyt otettu vähän esimerkiksi VASUn tekstiä tai VASUsta poimittua tekstiä, eli tosiaan niin kuin tuossa alussa kerroinkin, että VASU on tässä arviointityökalujen perustana, ja nämä työkalut konkretisoi VASUn tavoitteita, eli VASU linjaa toiminnan tavoitteet, joita työkalujen avulla arvioidaan. Ja tässä on nostettu sitten leikki- ja vuorovaikutukseen kannustava yhteisö, tekstinpätkä VASUn perusteissa, ja täällä myöskin niitä tavoitteita on tunnistettavissa, eli esimerkiksi henkilöstö tunnistaa leikkiä rajoittavia tekijöitä ja kehittää leikkiä edistäviä toimintatapoja ja oppimisympäristöjä. Tai yhteisössä kannustetaan kaikkia kekseliäisyyteen, mielikuvituksen käyttöön, omaan ilmaisuun ja luovuuteen. Leikki saa näkyä ja kuulua. Eli näiden ikään kuin tavoitteiden pohjalta ollaan sitten näitä työkaluja luotuja, ollaan pyritty myöskin konkretisoimaan tätä VASUn tekstiä, mikä on sitten tietysti hyvänä pohjana ollut tälle meidän kehittämistyölle. Ja tässä näette nyt sitten, minkälaisia arviointikriteerejä eli väittämiä näistä VASUn perusteista on luotu.
Eli tässä on esimerkki leikin arviointilomakkeesta, mitä tosiaan päiväkotien henkilöstö sitten arvioi. Eli käytännössä siellä sitten kunnan pääkäyttäjä, esimerkiksi varhaiskasvatusjohtaja, ottaa leikin arviointilomakkeen käyttöön ja päiväkodin johtaja lähettää sen henkilöstölle työsähköposteihin ja sitten tämä lomake tulee sitten henkilöstölle sähköpostin kautta vastattavaksi. Ja tässä nyt näkyy tosiaan aika lailla siinä oikeassa muodossaan nämä väittämät. Eli tämän tyyppinen lomake sieltä henkilöstölle tulee. Tässä on hyvin tyypillinen skaala, mitä me ollaan käytetty näissä lomakkeissa, eli toteutuu erittäin heikosti, kohtalaisesti, hyvin tai erittäin hyvin. Ja tässä nämä työkalut sisältää erilaisia osa-alueita ja tämän osa-alueen otsikko on avoin ja osallisuutta edistävä leikki. Ja täältä nyt sitten esimerkkinä edistämme tietoisesti monen osallistujan leikkejä. Tai sitten rakennamme tietoisesti lasten kanssa avointa ja osallistavaa leikin kulttuuria. Ja näihin väittämiin tosiaan jokaiseen yksi kerrallaan henkilöstö vastaa, arvioi omaa toimintaansa ja ryhmän toimintaa tällä asteikolla. Esimerkiksi vaikka toteutuu hyvin tai toteutuu erittäin hyvin. Ja tässä on nyt sitten otettu vielä pohdintakysymykset esimerkiksi. Nämä löytyy sieltä meidän Karvin varhaiskasvatuksen nettisivuilta. Eli täällä on tämmöisiä pohdintakysymyksiä, jotka sitten auttaa lapsiryhmien henkilöstöä käymään sitä pohdintakeskustelua. Eli sen jälkeen, kun he on vastanneet tähän arviointilomakkeeseen, he voi sitten keskenään käydä tämmöisen pohdintakeskustelun, missä he miettii sitä leikin toteutumista omassa lapsiryhmässään ja myöskin pohtii niitä oman toiminnan vahvuuksia ja kehittämisen kohteita. Nämä pohdintakysymykset on ikään kuin tämmöisiä aiheeseen virittäviä, eli täältä voi poimia itselleen sopivia kysymyksiä pohdittavaksi, mutta se ei ole mitenkään välttämätöntä. Eli jos sieltä ryhmästä nousee jotain tiettyjä teemoja, mitä henkilöstö sitten haluaisi keskustelussa pohtia, niin se on aivan sallittua käyttää niitä muitakin teemoja. Mutta nämä voi olla hyödyllisiä ja auttaa tosiaan virittäytymään siihen keskusteluun. Ja siellä voisi henkilöstö lähteä vaikka pohtimaan sitä, että minkälaisia rooleja heillä on leikin ohjaamisessa ja kehittämisessä omassa ryhmässä. Ja tai vaikka esimerkiksi, että miten turvaamme, että jokainen ryhmämme lapsi pääsee osalliseksi yhteisistä leikeistä ja saa leikkikavereita, miten tunnistamme ja ennaltaehkäisemme poissulkevaa ja syrjivää käyttäytymistä. Eli toivon mukaan tässä nyt sitten heräisi jotain ajatuksia siitä, että miten nämä teemat tai kysymykset näyttäytyy siellä omassa lapsiryhmässä ja siitä sitten päästäisi jakamaan ajatuksia sit toiminnasta. Ja miksei lapsista myöskin ryhmänä ja yksilönä. No edelleen jatkan vielä VASUn perusteista, eli VASUn perusteista nousee myöskin vuorovaikutukseen liittyviä tavoitteita. Tässä yksi tekstin pätkä siitä. Vuorovaikutustaitojen kehittymisen kannalta lasten kokemukset kuulluksi tulemisesta ja siitä, että heidän aloitteisiinsa vastataan, ovat tärkeitä. Henkilöstön sensitiivisyys ja reagointi myös lasten nonverbaaleihin viesteihin on keskeistä. Vuorovaikutustaitojen kehittymistä tuetaan kannustamalla lapsia kommunikoimaan toisten lasten ja henkilöstön kanssa. Ja tässä on nyt jo monta tavoitetta meidän arviointityökaluille. Ja seuraavassa näette nyt sitten, että miten me ollaan työkalujen väittämien kautta pyritty näitä VASUn perusteiden tavoitteita konkretisoimaan. Eli täällä on tosiaan tämän työkalun tämmöinen osa-alue on vuorovaikutuksen myönteisyys ja läsnäolo. Tämän työkalun nimi on vuorovaikutuksen sensitiivisyys ja ilmaisun tavat, jossa on siis tosiaan tämmöinen osa-alue vuorovaikutuksen myönteisyys ja läsnäolo. Ja täällä henkilöstö voi arvioida esimerkiksi väittämää kohtaan lapsen tulemalla fyysisesti lapsen tasolle ja olemalla heidän saavutettavissaan. Ja arviointi tapahtuu jälleen asteikolla, toteutuu erittäin heikosti, kohtalaisesti, hyvin tai erittäin hyvin.
Ja tässä on tosiaan myöskin tämmöinen esimerkillä varustettu väittämä vastaan kaikkien lasten läheisyyden tarpeeseen myönteisesti. Esim. Lapset pääsevät syliin niin halutessaan. Eli käytännössä sitten kun tämä arviointilomake on siellä henkilöstöllä vastattavana, niin tuosta infotäpästä klikkaamalla saa näkyviin tämän esimerkin. Eli aina kun tuommoinen infotäppä on väittämä yhteydessä, niin sieltä paljastuu tämmöinen esimerkki, jonka tarkoitus on jollain tavalla ehkä konkretisoida vielä entisestään sitä väittämää ja jotenkin auttaa henkilöstöä tunnistamaan ne asiat, mitä tällä tietyllä väittämällä on tarkoitus arvioida. Ja tässä on nyt edelleen sitten vuorovaikutuksen arviointiin sisältyviä pohdintakysymyksiä. Esimerkiksi nyt vaikka, että millaiset ryhmän vuorovaikutustilanteet ovat meille ammattilaisina haastavia, tai millaisin keinoin varmistamme ryhmässämme lasten kuulluksi, nähdyksi ja ymmärretyksi tulemisen sekä yksilö- että ryhmätasolla. Millaisia vuorovaikutuksen keinoja meillä on sellaisten lasten kanssa, jotka eivät tuota puhetta tai puhuvat eri kieltä. Eli täältä nyt voi taas henkilöstö sitten silmäillä heille ajankohtaiset ja mielenkiintoiset kysymykset ja esimerkiksi niiden kautta käydä sitä pohdintakeskustelua tai sitten vaihtoehtoisesti käydä jostain muusta vuorovaikutukseen liittyvästä teemasta sitä keskustelua yhteisesti ja pohtia niitä toiminnan vahvuuksia ja kehittämisen kohteita. No, täällä on vielä muutama sana arviointilomakkeiden soveltamisesta. Eli tosiaan näitä arviointilomakkeita voi hyödyntää joko sillä VALSin arviointiprosessilla, johon sisältyy sitten kaikenlaista vaihetta. Eli siellä on arvioinnin käynnistäminen ja arviointilomakkeeseen vastaaminen ja nämä pohdintakeskustelut ja arviointikeskustelut ja niin edelleen. Eli voi ikään kuin hyödyntää siitä osana sitä laajempaa arviointiprosessia tai sitten voi hyödyntää päiväkodeissa myös kevyemmin. Eli sieltä voi esimerkiksi pääkäyttäjä tai toteuttaja, päiväkodin johtaja tai varajohtaja ladata ja tulostaa arviointilomakkeen henkilöstölleen hyödynnettäväksi. Eli ei välttämättä tarvitse siihen VALSin kautta vastata, vaan sitä voi ihan pohtia siellä omassa ryhmässä. Toki se vastaaminen voi hyödyttää vaikka esimerkiksi paperisena, jos ei sitä laajempaa arviointiprosessia toteuta, niin voi vaikka paperisena siihen arviointilomakkeeseen vastata ja pohtia ensin yksilöllisesti niitä arviointilomakkeen väittämiä, mikä tukee sitä yksilöllistä reflektiota. Eli aina on hyödyllistä ensin pohtia näitä asioita yksilöllisesti ja sitten vasta siirtyä siihen pienryhmän keskusteluun, jotta sitten se keskustelu ei ala liikaa ohjailemaan sitä omaa arviota näistä teemoista. Ja ajatuksena se, että henkilöstö keskustelee teeman toteutumisesta lapsiryhmässään arviointilomaketta ja pohdintakysymyksiä hyödyntäen. Ja tässäkin tosiaan kevyemmin, eli se arviointi voi jäädä ihan sinne ryhmätasolle tai sitten, jos haluaa jollain tavalla käydä päiväkotitasolla näitä pohdintoja läpi, niin se on toki myöskin sallittua. Ja tosiaan tässä on tarkoituksena se, että henkilöstö pohtisi yhdessä lapsiryhmän toiminnan vahvuuksia ja kehittämisen kohteita ja muodostaisi mahdollisesti uusia tavoitteita toiminnalle, mikä voi sitten auttaa kehittämään sitä toimintaa. Ja olisi myös hyvä, että sitten niitä asetettuja tavoitteita niin palattaisiin säännöllisesti ja niitä myöskin muutettaisiin tarvittaessa. Eli jos on vaikka kehittämistavoitteena joku tietty asia, se voisi olla vaikka toiminnan dokumentointi ja siihen sitten otetaan uudet menetelmät ja välineet käyttöön ja jossain vaiheessa todetaan, että nyt tämä asia alkaa jo sujuakin, niin sitten niitä tavoitteita voi sitten tarvittaessa muuttaa ja ottaa uusia tavoitteita sitten kehitettäväksi. No, tässä on muutama sana vielä siitä, että miten lapset otetaan mukaan arviointiin. Eli tosiaan lapsethan eivät käytä VALSia, eli,
eli Valssin arviointilomakkeet ei ehkä sellaisenaan sovellu lasten arviointiin, vaan sitten täytyy käyttää vähän mielikuvitusta siinä, että miten saadaan lasten ääni kuuluviin. Ja tämä toki kannattaa miettiä jo siinä arviointiprosessin suunnitteluvaiheessa, että miten sitä tietoa lapsilta saadaan. Tässä on tällainen julkaisu, missä on hyviä esimerkkejä, eli ne voi olla vaikka tämmöisiä niin kuin taiteeseen perustuvia menetelmiä, tai ne voi olla jotain havainnointiin liittyviä menetelmiä, tai niin kuin hyvin monenlaisia tapoja on sitten saada lapsia sinne mukaan. Ja nämä menetelmät, mitkä tässä julkaisussa on kuvattu, niin on myöskin sellaisia lapsiystävällisiä menetelmiä, jotka sitten soveltuu sinne lapsiryhmien toiminnan arviointiin. Ja siinä vaiheessa, kun tätä lasten osallisuutta pohditaan, niin on tärkeää myöskin miettiä sitä, että mitä osallisuus tarkoittaa ja miten lasten vaikuttamisen mahdollisuuksia voidaan lisätä. Eli nämä on hyvin tärkeitä teemoja, ja näitähän voi tosiaan ottaa sitten sinne pohdittavaksi esimerkiksi pohdintakeskusteluiden yhteyteen tai viimeistään sinne koko päiväkodissa käytävään arviointikeskusteluun, jossa sitten jaetaan niitä lapsiryhmien henkilöstön pohdintoja ja myöskin mahdollisesti hyviä käytäntöjä eteenpäin muulle henkilöstölle ja muille ryhmille. Eli tätä julkaisua kannattaa ilman muuta hyödyntää jo siinä Valssin hyödyntämisen alkuvaiheessa, kun suunnittelette käyttöönottoa ja sitä, että miten ne arviointiprosessin eri vaiheet tullaan toteuttamaan. No, tässä on vielä vähän vinkkiä siitä, että mistä meidän koulutusmateriaalit löytyy. Eli tässä on kuvakaappaus meidän Karvin varhaiskasvatuksen nettisivuilta. Eli siellä on Valssi varhaiskasvatuksen laadunarviointijärjestelmä, ja sitä klikkaamalla pääsette tuonne esitykset ja koulutusmateriaalit sivustolle, joka nyt tässä näyttökuvassa näkyy. Eli täältä löytyy tosiaan meidän PowerPoint-esitykset menneistä infotilaisuuksista ja myöskin tallenteet ja sitten näitä koulutustallenteita. Itse asiassa tämäkin tallenne tulee sitten sinne meidän Karvin varhaiskasvatuksen nettisivuille. Ja tässä vaiheessa mä haluan kiittää teitä kaikkia. Toivottavasti tästä koulutustallenteesta on teille hyötyä Valssin käyttöönotossa ja hyödyntämisessä, ja voi olla meihin yhteydessä matalalla kynnyksellä. Ja meillähän tosiaan on myöskin se Valssin oma sähköpostiosoite, eli valssi@karvi.fi. Sinne voi myöskin laittaa sähköpostia ja kysymyksiä Valssista. Oikein paljon kiitoksia kaikille.